millaiset yritykset pärjää tällä hetkellä? Mikä on sun näkemys siihen? No kyllä mun mielestä semmoiset yhtiöt pärjää, jotka niinku oikeasti uskoo siihen omaa tekemiseen. Että se on vähän niin kuin joka asia, että jos alat kesken pelin niin sanotusti epäilemään tai epäröimään ja pohtii sitä, niin sittenhän sä meet siihen, että se on niinku, mä ajan moottoripyörällä aika paljon ja jos sä katot sitä niinku mutkassa sitä mäntyä, niin sä ajat siihen mäntyyn. Mutta jos sä katot sen mutkan yli, ikään kuin olan yli ja sinne mutkan yli, niin sä meet ihan nätisti, sä et edes niinku huomaa sitä mäntyä ja sä et siihen törmää. Et mun mielestä se, että jos on lähtenyt tekemään ja toteuttamaan jotain strategiaa tai visioa, niin sit vaan niin kuin jatkaa sitä tekemistä ja tekee sitä, että se ehkä epäröiminen on semmoinen niin kuin paha. Ja sitten se, että reagoidaan nopeasti muuttuneisiin tilanteisiin, että joo, totta kai pitää olla kettereä, totta kai pitää olla joustava, että ei siinä niin kuin mitään. Se on ihan selkeä asia. Mutta se, että semmoiset tosi nopeat liikkeet, niin saattaa pahimmillaan johtaa sitten vielä kovempaa korjausliikkeeseen ja lopulta se menee, sellainenkin omakohtainen kokemus on autolla, että moottoritiellä kun muutaman kerran korjaa, niin lopulta se menee ympäri. Ja siinä ehkä se semmoinen niin rauhallisuus ja taas mä sanon se kokemus, että kokemus on hyvä asia.